Conta. Nimeä, missä ollaan. Ne joustaa miesten ja aikuisoreilijoidessa samalla kertaa miehissä. Minkä takalla Rasmus Roger, Laino Autola, Lopes Kontro, Tuukka Mäkinen, Jussi Uskonen, Samu Heikkonen, Tuomas Puputti ja Kunikander, Samuel Auvinen, Teeli Keronen, Otto Kaario, Uure Haapanen, Valte Autola, Santtu Heikkinen, Jarkko Järvenpää ja Lauri Hassi. Olisiko Hassi tässä sitten vauhdittajana? Ja aikuisoreilijoissa Tero Sillanpää, Seppo Puttonen ja Harri Hokkanen. Jarkko Järvenpää 8.12.87 on kovin ennätys ja nyt jo keväällä puolimaratonin ja maastojen Suomen mestaruus. Antti Ihamäki juoksi hallissa hienosti täällä Jyväskylässä SM-halleissa 8.20.02 ja oli sitten noissa samoissa kisoissa SM-hopealla Mikko Järvenpää vei. Niitä takalla 8.22.73 on Keurulta aika ja maratonin Suomen mestari 13. Mika on juossut 20 vuotta sitten ensimmäistä kertaa 9 minuutin alle ja katsotaan toistuuko se sitten 20 vuoden päästä, mikä tietää. Otto Kaario on talvella hallissa kanssa hienosti 8.25.42. Ja Leeri Keronen myös alle 8.5 viime kesänä Saarijärvelle juonnuskisoissa 8.27.85. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että millä vauhdilla tässä lähdetään sitten liikkeen. Ja tässä on mielenkiintoisia nimiä mukana kolmella tonnella muitakin. Santtu Heikkinen, lentäläksä yleisurheilu talvella. Alikisoissa 800 metrin SM-bronssia. Tuure Haapanen ottanut tänä keväänä jo 10 kultaa maantieltä ja maastosta hopeaa 19 sarjassa. Rasmus Rogel on 02 syntynyt maantieltä 2 ja maastoista 3 19 sarjassa. Mielenkiintoisia. Ja näin 3000 metrin juoksijat pääsevät matkaan ja nyt sitten lähdetään pikkuhiljaa tuota vauhtia, että millä tässä lähdetään liikkeelle. Ja Lauri Hassi lähtee joukkoa vetämään. Ja näyttääkin, että siinä on Turun Urheiluliiton seura-asu sitten toisena ja melkein
veikkaisin, että siinä Uwe Haapanen on tällä hetkellä toisena ja sitten on Tuttu Askel kolmantena, eli mutta Kaari ja Jyväskylän kenttä urheilijoissa. Ja näin siellä kolmen tonnin juoksia tulevat. Sehän on juoksu melkein villiä, niin kuin tämä kappalekin. Siellä menee nyt Juha ja Vettä todella hyvää vauhtia. Siinä on hyvä porukka tuossa takaisella vauhdella mennään. Sitten on selkeä toinen porukka, joka on varmasti sitä 9 minuutin vauhtia tässä. Menee, koska kärjestä mennään selkeästi kovempi. Sitten Aikuisoreilijoista Harri Oppanen meni siitä. Ja Verosillan pääseppo Puttonen myös seuraavalle kierrokselle. Ja maalin kohdalla saadaan sitten ensimmäinen tonni. Ja nähdään tuota tarkkaa vauhtia, että missä tässä mennään. 245 vauhtia tarkoittaa sitä 8.15 loppuaikaan tähtäävää hienoisen päälle mennään noin 2.50 kyllä 8.5 minuutin vauhtia painellaan tällä hetkellä. Ja siellä mennään tasaista vauhtia. Ja tässä tämä seuraava porukka niin on alle 9 minuutin vauhdissa. Millä tavalla siinä tällä hetkellä juuri tasan 9 minuutin vauhdissa. Ja Lauri Hassi edelleen siellä kärjessä tekee arvokasta työtä. Vetää tätä joukkoa siellä. Tämä on hyvää reeniä siinä itselle ja Laurihassi monia kisoja on vauhdittajana muun muassa täällä Motonet GP:ssä jo viime ja toisessa vuonna. Ja näin sitten vauhdittaja on työnsä tehnyt. Kaario siirtyy kärkeen. Haapala toisena. Heikkinen ja Lempäälän kisan Kerunen siinä myös mukana, eli siinä Lempäälän kisan miehet nyt sitten kärki nelikossa. Taustainen mies täällä Harjun Sanilella tekeekään. Nyt
on muuten kevyttä menoa. Olisiko semmonen mietalmainen murmos tällä hetkellä päällä, mutta kyllä siellä takaa järvempää kokeneena kettuna huomaa tämä kaarion irtioton. Mutta kaario johdottelee siinä kyllä niin kevyesti, kaksi kertaa jäljellä. Nyt mennään 8-20 pintaan, vauhti kiristyy koko ajan. Kaario kärjessä, järvempää toisena. Heikkinen kolmantena ja Renkaan kisan Kironen siinä neljäntenä. Tässä tullaan tekemään kovat ajat nyt. Kaario edelleen siellä kärjessä. Ja täällä taustalla tehdään myös todella hyvää juoksua siinä takaa ja kontro. Kokemus ja nuoruus menevät peräkanaa. Sitten on kolmikko kasassa. Kaario lisäsi hyvin tuossa vauhtia, niin saatiin tähän oikein mahtava loppu. Kaario Järvenpää. Heikkinen. Nyt onkin jännä nähdä, mitä tässä tapahtuu. Järvenpää on kokenut. Juoksija menee kärkeen. Kaariolla on kyllä julmetuntava loppukiri tässä. Eikä myöskään Heikkinen ole vielä mitään menettänyt. Heikkiselläkin löytyy loppukirja, mutta Järvenpää siellä koko ajan lyö pikkuisen vauhtia lisää ja pyrkii sellaisella virheimmäisellä pitkällä kirjillä nyt jättämään Kaariota, mutta kyllä tässä käydään mielenkiintoinen otatus siellä. Pinkit, erikoiskengät todennäköisesti vievät miehiä tällä hetkellä harjoitusarjoilla kyllä mahtavaa kyytiä. Ei nyt mennä Järvenpään ennätysvauhtia toki, mutta Kaario tässä tulee tekemään selkeän ennätyksen. Ja kyllä Järvenpää kokeilla ja tällä hetkellä kovassa kunnossa olevalla repii siitä itsensä irti. Ja kello on 8.05. Tullaan tekemään todella kova aika kyllä tähän. Eli Järvenpää ei ottanut vielä paljon ennätyksestä. Kaario 8.17. Heikkinen juoksee ennätyksestä 8.21. Kironen 8.25 ennätys myös. Ja siitä miehiä sitten maalia jännittämässä tämä 9 minuuttia sitten tässä. Mutta on Järvenpää hyvässä kunnossa jälleen kerran ja siinä saatiin hieno juoksumus 3 tonnilla. Ja nyt jännitetään sitten 10 sekuntia. On nyt aikaa tuon 9 minuuttiin. Ja siitä kontro menee alle. Kyllä, ja miten käy takaa? Hieman takaa jää, mutta ei paljon. 9.02. Kyllä se on hieno 43-vuotias. Veteranijuoksija paahtaa 9.02. Se on sitä rapia 4 tonnin kuuperivauhtia. Näin hienosti kontrolli debyytin tässä 3 tonnilla ja heti on 9 minuutin. Hyvää paljon maantiete opeaa ja maastosta hienosti 4. Maaliin siitä 10.43.